Radiohartaus. Isäni ja pojani ja pyhän hengen nimeen. Tänään me olemme täällä kartamassa ja kiipeämme kohta tuonne yhden kappelin pihalle, mutta sitä ennen ajattelin kertoa teille muutama asia, mitä minulta on viime aikoina kyselty, aivan aiheellisestikin, nimittäin sitä, että välittääkö Jumala oikeasti? Vai onko hän vain pilven reunalla istuva vanha ukko, joka nauttii siitä, että monen ihmisen maailma on täynnä monenlaista roskaa, vaikeuksia, sairauksia ja pahaa oloa? Nauttiiko Jumala siitä, tai jos ei edes nauti, mutta eiköhän välitä siitä, että maailmassa on sotia, menetyksiä ja niin paljon kaikenlaista väärää ja väärinkäytöksiä? Olisi hienoa, jos pystyisi tuohon kysymykseen vastaamaan tyhjentävän vastauksen, mutta näin ei oikeastaan ole. Me nimittäin elämme maailmassa, joka on monella tavalla epäoikeudenmukainen ja epätäydellinen. Tiedän, että meidän monien maailma ja täydellinen maailma nimenomaan on romahtanut ja joudumme omaa uskomme kanssa koetuksiin ja miettimään tuota, että millainen Jumala, joka väittää olevansa rakkaus, voi sallia tällaisia asioita tapahtuvan minun elämässäni tai koko maailmassa. Miksi Jumala, etkö sinä oikeasti välitä? Kelataan vähän, mitä Jeesus itse puhui meille. Hän sanoi, että maailmassa te olette ahtaalla, mutta älkää huoliko, minä olen voittanut maailman. Minusta se Jeesuksen lause kuulostaa siltä, että hän ei koskaan luvannut, että maailma, jossa elämme, olisi ongelmaton tai vailla murheita. Eikä hän luvannut sitä sinulle, eikä hän luvannut sitä minulle. Tiedän samalla, että se on myös epäreilua. Itse asiassa Raamattua lukiessa näyttää siltä, että Jumala lupasi jotakin aivan muuta. Monet Raamatun keskeiset henkilöt, jos tarkastelemme heidän elämäänsä, heillä oli valtavia haasteita ja vaikeuksia elämässään. Jopa niin paljon, että niitä olisi voinut jakaa toisille. Ajattelepa vaikka Abrahamia. Hän oli köyhä kulkuri, jonka Jumala valitsee omaan kansansa esi-isäksi. Jumala olisi voinut valita jonkun suuren ja mahtavan henkilön, mutta Jumalalle valinta onkin Abraham. Monien vaikeiden ja haastavien aikojen jälkeen yhdestä lapsettomasta avioparista syntyy ensin perhe, sitten suku, heimo ja lopulta kansa. Ja Jumala sanoo, että sinulla tulee olemaan lapsia kuin tähtiä taivaalla. Tai Mooseksen elämä oli yhtä lailla haastavaa. Hänen alkutaipaleensa oli aikamoinen. Ajattele, että hänen äitinsä luotti niin paljon Jumalaan, että oli valmis laittamaan poikansa kaisla koriin. Ja sitten Mooses kasvoi Faaraon poikana. Mutta kun hän näki kansansa orjuuden, Mooses halusi tehdä asialle jotakin ja valitsi puolensa. Sen seurauksena hän joutui pakenemaan erämaahan, missä eli 40 vuotta. Ja vasta sen jälkeen, 40 vuoden jälkeen, Mooseksen tehtävä alkaa. Hän johtaa kansansa Faaraan orjuudesta vapauteen. Tai jos te ajattelette Mariaa, Jeesuksen äitiä, hän oli köyhä ja nuori tyttö ja silti hänet valittiin tuohon tehtävään olla vapahtaja äiti. Miksi kerron teille näistä asioista? Johtuu siitä, että itse asiassa Jumala monta kertaa kätkeytyy vastakohtaisuuksiin tässä ajassa. Noiden Abrahamin, Mooseksen ja Marian ja monen muun Raamatun henkilön kautta me huomaamme, että Jumala syöksee valtaistuimiltaan suuret ja rikkaat ja korottaa köyhät, pienet ja nälkäiset. Jumalan valtakunta tulee usein kirkkaimmin esiin juuri siellä, missä on jotenkin erityisellä tavalla rikkinäisyyttä, kärsimystä ja sairautta. Ja Luther kutsuu tätä ristin teologiaksi. Eli Jumala tulee ja taistelee jokaisen ihmisen rinnalla, mutta kaikki pienet ja heikot ja sairaat on hänelle erityisen tärkeitä. Eli Jumala on kätkeytynyt vastakohtaansa. Kärsimys ei ole siis merkki Jumalan
poissaolosta tai heikkoudesta, vaan Jumala on toisenlainen kuin meidän ihmisten odotukset. Salattu Jumala toimii usein eri tavalla kuin meidän ihmisten mielestä olisi järkevää toimia. Jumala oli ja on yhä heikoissa väkevä, niin kuin Paavali kirjoittaa. Ja jos te ajattelette Jeesuksen elämää, niin koko Jeesuksen elämä oli matkaa kohti ristiä. Hänen, joka oli Jumalan kaltainen, otti orjan muodon, tyhjensi itsensä ja syntyi seimeen, eläinten talliin, köyhään ja mitättömään ympäristöön. Ja seimen lapsen matka jatkuu kohti ristiä. Tuolla mestari kuolee verta vuotamana, alastomana, rikki revittynä ja häväistynä. Eli ristin teologiassa Jumala salaa voimansa ja kätkee sen heikkouteen ja sairauteen. Risti haastaa meitä uskomaan, joka näkee päinvastaista kuin silmämme. Uskon silmillä me näemme, että juuri voitettuna Kristus ristillä onkin voittajalla. Samalla se haastaa meidän käsityksemme todellisuudesta. Kaikki ei ole aina sitä, miltä se näyttää olevan. Kovienkin olojen keskellä voi kokea Jumalan läsnäoloa. Sairaus, konkurssi, onnettomuus tai tappio eivät merkitsekään Jumalan läsnäolon puutetta, vaan nimenomaan sitä, että Jumala on lähellä. Siellä, missä minulla menee huonosti ja heikosti, siellä, missä minä olen sairas ja tarvitsen huolenpitoa, juuri sinne Jumala tulee. Ja kun tuntuu siltä, että Jumala on hylännyt minut ja on kuuro rukouksilleni, juuri silloin Jumala tuleekin kaikista lähimmäksi minua ja minun elämääni. Ristin teologian mukaan Jumala kuolettamalla tekee meidät eläviksi ja vanhurskaiksi. Jumala itse vanhurskauttaa syntisen, ei meidän tekojemme tähden, vaan Jeesuksen tähden. Viime viikonloppuna vietettiin kirkkovuodessa helluntaita. Ja helluntaihin liittyy minusta yksi olennainen asia, joka yhdeltä osaltaan antaa vastauksen tuohon kysymykseen, että välittääkö Jumala. Jeesus nimittäin vähän ennen taivaaseen astumistaan sanoi, että on hyvä, että minä menen pois, jotta puolustaja, pyhä henki voi tulla. Jeesus siis lupasi, että hän ei jätä meitä yksin, vaikka hän itse meneekin takaisin isän luokse kirkkauteen taivaaseen. Ei, vaan hän lähettää meidän luoksemme puolustajan, pyhän hengen, joka on kanssamme ikuisesti. Ja tuohon lupaukseen me saamme tänäänkin luottaa. Oikein siunattua päivää sinulle tämän päivän haasteisiin ja tuleviin haasteisiin. Jumala on sinun kanssasi.